Moi! Tänään mä ajattelin, että mä näytän teille pari mun lempivaatetta. Tässä on nyt mulla on vaan paitoillista pari. Mut siis tänään mulla ei oo meikkiä päällä. Nyt on lauantai, mä en ajatellut oikein tehdä mitään. Niin ihan turha laittaa. Mut joo, enkä mä nyt vaan aloita. Eli eka on ihan tavallinen tämmönen. Siis ihan tavallinen musta teepaita, ei mitään ihmeellisempää. Vähän löysää, se on H&M Dividend-osastolla tai siellä, kun H&M on. No niin, mut H&M Dividend. Sitten on Veromodel, tämmönen tulitoppi, tämmönen valoväri. Siis on vähän tummempi. Niin, ei siis tämmönen vaaleanvihreä. Elikkä Veromodel ja sitten tää hieronpuolessa. Siis tälleen. Mitäs sisäpuolella? Niin menee ihan koko kierroksen ympäri semmoista silikonia, että se pysyy ylhäällä. Ja sitten tää on tämmönen vaaleanpunainen löysempi toppi. Sulkasnittariin. Eli se on Saralta. Ja tää ei oo mitään kauaa. Mä en tiedä, niin on. Tämä. Ja sitten öljyllä. Tämmönen tehdä. Siis se on valkoinen. Siellä laitettu. Se näyttää, että siinä olisi joku mustaa pitsiä siinä päällä. Siinä ei oo, se on vaan valkoista. Ja sitten siinä päällä. Tällä. Sitten se toppi. Kiveromaralla tämmönen on kyllä aika monella. Tämmönen yleensä. Ja sitten yksi mun lemppareista on vielä se, mikä tulee nyt tähän? Se joku Bendel, mä en tiedä mikä on sen nimi on, mut siis Veromodel semmonen toppi, joka vaan menee sit. Eli semmonen. Jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Mut ei halunnut sen tai toivoisin, että katsotte mun blogin. Käytte tsekkaamassa. Laitan osoitteen tuohon alas. Eikä panda. Ei se niin mitä. Mut eli YouTubesta, nyt ollaan YouTubessa, mut jotenkin jos kattoo täältä ylös, kirjoittaa cute police, kute police, niin sit siellä on tosi hyviä ideoita, miten niinku voi lakata kriisiä. Niin et senkin voisi käydä katsomassa, koska mä oon just kattonut eilen ja tänään mä oon kattonut sen videot tosi paljon. Tykkään, annan sille peukun. Joo. Mut muutakaan mulla sit ei ollut. Et heippa ja nähdään taas.